No niin, tänään olisi vähän erilaista videota aiheena, eli tässä, olisiko siitä pari-kolme viikkoa aikaa, niin elämänsulostuttaja kävi tuolla Maalikylissä, eli Rovaniemellä, ja samana päivänä kun hän oli siellä, niin huomasin sitten, että Lapin Kansanlehti, paikallinen sanomalehti, niin sehän mainosti Rovaniemen K-raudassa Makitan akku- ja laturipaketti. Eli tässä tulee 5 amperitunnin Makita akku 18 volttinen ja sitten pikalaturi 45 minuutin laturi tulee myöskin tässä matkassa. Eli akku on ihan tuo normi BL1850B. Ja sitten tämä laturin malli on DC18RC, eli tuossa näkyy nuo speksit vähän tarkemmin. Niin tämmönen paketti oli minusta aika edullinen, 99 €, ei paha hintainen. Ja siinä oli vielä bonuksena sitten semmonen, että tuli myöskin kaupan päälle tämä Makitan lämpötakki, eli voidaan kytkeä tuo akku tähän takkiin ja pistää virta päälle, niin se lämpiää myöskin. Siinä on seljässä ja rintakehässä on sitten lämpövastukset, eli tuolla näkyy vähän kuvaa, miten se pelittää. Eli nyt on semmonen touhu, että lähdettäisiin vähän unboxaamaan näitä, mitä tuosta paketista löytyy ja mitä ominaisuuksia on tämä japanilainen valmistaja tähän meille tuotteeseen laittanut. Eli tää takin malli on DCJ206ZXL, eli viimeiset 2 on kokoa, eli DCJ206Z on se malli tälle takille. Tuo väri on ainoa, ei olisi tarvinnut huomiovarinen olla, mutta yritetään elää sen kanssa sitten. Lähdetäänpä kattoo, mitä täällä paketin sisällä sitten oikein on. Muuten näissä ominaisuuksissa ei ihmeellistä ole. Irrotettava huppu löytyy. Sitten on vähän henkilökortille omaa taskua ja muuta. Ja sitten on akulle ja laturille sitten vasittu tasku tuolla takana. Oma tasku pyhitetty, niin pystyy sinne kytkemään sitten tämän kiinni. Eli tämähän toimii 14,4 ja 18 voltin akuilla tämä takki. Niin kurkitaanpas mitä se on tämä paketti syö. Ensinnä meillä on täällä tämä itse takki. Sitten on tämmönen sentin paksu nivaska, jotakin papereita. Muuta ei tässä itse laatikossa ole. Otanpas tämä rotsi täältä, miltä se näyttää. Elikkäs tämän näköinen kampe on tämä takki. Etuosassa on yksi vetoketjutasku ja takana sitten tuo tasku tuolle akulle. Täällä tuntuukin liitosjohot täällä taskun sisällä. Heijastinta on vähän joka suuntaan teidän auto alle. Hyvä niin. Eli ihan tämmönen akkuadapteri löytyy täältä taskusta sitten tällä. Kytketään tuo akku tähän takkiin kiinni. Itse asiassa tää tulee irrallaan tietenkin paketissa. Mä oon sen verran tätä kattonut, että tää adapteri olen nämä kerinnyt jo tänne ympätä kiinni, eli se on ihan tommosella vedettävällä liittimellä sitten kiinnittämä akun kytkentä tähän, niin
Tässä on myöskin vyöklipsi sitten, eli sen saa laitettua vyölle kiinni tämän adapteri. Tuon napin tarkoitus on mysteeri. Se ehkä selviää sinusta ihmeellisistä papereista, mitä me kattiin äsken menemään. Joo. Siinä on nappi. Tutkitaanpas tuo nappi sitten myöhemmin, mitä se meinaa. Täältä löytyy sitten on-off katkaisija ja USB. Pistoke myöskin löytyy. Näihin voidaan laittaa sitten speksit, että mitä ne tekee, niin tuohon ruudulle. Pitemmittä puhetta, niin akkulaatikko myöskin auki, niin saadaan täällä on myöskin papereita. Eli laturi on ihan tämä perus pikalaturi, mitä Makita tekee DC18R. Tämä on hyvä laturi. Toki yksipaikkainen, mutta on nopea. Sehän on tuulettimella myöskin varustettu, niin se pysyy lämmötkin kurissa. Herra Jumala, nyt ruvettiin riehumaan. Sitten on tämä Makitan perus 18-volttinen suojamuovit poikkeen. Ja virtaakin on. Nämä ihan täys virta. Ehkä tätä joku ladannut etukäteen. Kenties. Kuka tietää. Eli se menee tuohon adapterin noin. Ja tämän pystyy laittamaan joko sitten vyölle takana helmassa tässä takissa. Täällä on myöskin sitten läpireikä täällä sisäpuolella. Siinä on tuommoinen läpivientikumi ja pystytään viemään tää johto täältä reijän kautta tänne ulos, niin sen pystyy myöskin sitten vyölle laittamaan takin sisäpuolelta. Eli tuommoinen kannattaa vielä huomioida sitten, jos tätä mieluummin tätä akkua peittää vyöllä. Tää nimittäin on aika raskaan tuntonen, varsinkin näillä isommilla akuilla, niin tuolla raskaan tuntonen tuolla takana taskussa tämä akku tässä takissa. Ja sitten lähdemme koeponnista. No niin. Täällä on sivutaskut, missä ei ole kylläkään vetoketjua, se on vähän huono sinänsä. Mutta puhelintasku löytyy, sehän on nykytakissa tärkeä. Se on tuossa. Tuo akku on tuolla takana niin omassa taskussa nyt, niin se tuntuu vähän semmoiselta möykyltä siellä. Ja mieluummin melkein ottaisin sen tuohon vyölle sitten, niin se on vähän luontevamman tuntoinen siinä. Ja muutenhan tämä istuu oikein mukavasti tää takki. Hupun sai pois, jos haluaa. Mutta semmonen pikku nippelitieto tähän, että eli tässähän on nuo USB-portti ja sitten on-off-katkaisija, niin se ohjaa jo todennäköisesti juurikin tätä USB-porttia, eli siitä saa myöskin virtaa sitten akusta niin jollekin muullekin laitteelle tarvittaessa. Eli esimerkiksi voit vaikka puhelinta ladata tuosta portista. Mutta se, miten tämä takki toimii, niin siinä on virtanappi tuossa rintakehässä. Ja 3 sekuntia painetaan ja meillä syttyy punainen valo. Eli nyt menee lämmöt päälle. Tässä on 3 lämpötasoa, eli sitten kun painetaan uudestaan, se menee valkoiseksi. Ja vielä kerran, niin se menee siniseksi. Eli näillä 3 teholla se toimii tää takki. Ja 3 sekuntia kun painetaan, niin menee taas lämmöt pois päältä. Akun kestoahan valmistaja lupaa tähän 6 amperitunnin akulla 35 tuntia jopa. Eli voisi olettaa, että täydellä hyväkuntoisella 5 amperitunnin akulla niin kestää varmaankin semmoinen 30 tuntia pienimmällä teholla. Tietysti suurimmalla teholla niin se lämpö karkaa paljon nopeammin, eli silloin se myöskin lämpeää enemmän, niin on myöskin sitten akun kulutus suurempaa. Tämä ihan mukavan tuntoinen takki. Tässä on vielä sen verran talvipakkasia jäljellä, että kokeillaan miten se
lähtee pelittämään tuolla ulkotiloissa sitten kun touhutaan, niin näkee vähän, että kuinka se oikeasti lämpiää. Sisällä ainakin voi sanoa, että tulee kuuma tämän päälle. Hiki on jo melko lailla nyt. Oliko tässä povitasku? Povitasku löytyy vetoketjullinen myöskin tuolta vielä. Toisella puolella ei ole. Tässä ei kohinkaan paksu vuori ei tunnu olevan, ihan semmonen maltillinen, mutta se lämmitys, eli rintakehässä on 2 vastusta ja seljässä 3, niin se paikkaa sitä vuoren ohuutta sitten jonkun verran myöskin. Tämä on syksyllä ja keväällä oikein hyvä takki kyllä. Tässä nyt on tätä takkia testaillut muutaman viikon, olisiko parisen viikkoa, ja ei nyt ole kauheita pakkasia tullut. Oikeastaan tosi lämmin ollut tämä keli, että ei ole päässyt kylmemmällä ilmalla tätä takkia testailemaan, mutta porokisat tuli tuossa maaliskuun ensimmäisellä viikonloppuna, niin siinä pari päivää järven jäällä seisoin tämä takki päällä, ja silloin sitä pääsi vähän kokeilemaan. Oli aika kova tuuli varsinkin siinä toisena päivänä, niin kyllä se lämmittää, mutta en minä maksaisi tästä 265 € niin kuin se OVH-hinta on, niin en sitä hintaa tästä takista maksaisi. Kyllä tämä semmoinen välikausitakki on, että jonkun verran sillä lämpöä saa tuonne rintakehän ja seljän seuvulle, kun pistää lämmöt täysille, mutta ei ainakaan kovassa tuulessa. Se viimahan oli sunnuntaina niin kuin neuvostoliittolaisen helvetti suorastaan, että oli tosi kova se tuuli silloin sunnuntaipäivänä, niin kyllä siinä piru vaan tuntui siltä, että ei tämä nyt ihan valtavia lämpöjä kuitenkaan saa tuonne rintakehään tehtyä, että lämmittää kyllä, mutta ei aivan mittavissa määrin. Mutta sanotaanko näin, että hintansa haukkunut kuitenkin, että 99 € akku plus pikalaturi ja sitten tämä takki päälle, niin onhan tämä muuten ihan laadukkaan tuntunen ja hyvin istuu, että ainoa vaan tämä väri on niin kuin pääsiäistipulla Potenssi 14, kun on tämä huomio keltainen, mutta näkyypähän ainakin, ettei kukaan aja tuolla autolla ylitte, kun tuolla kylillä pyöriskelee. En tiedä, tuleeko kylillä pyöriskeltyä, aika näyttää siltä, mutta se on sama suomeksi. Mutta kuitenkin tämmönen kiva pikku harrastetakki. Mutta semmoista tällä erää. Eikä meillä varmaan sen kummempi. Kunnes jälleen kohtaamme. Tuosta minun loppukaneetista on pakko sanoa, että jonnet ne ei muista, mutta tämmöiset vanhemman koulukunnan miehet muistaa se Simon vaatehuoneelta hei, niin sillä oli se 99 tarjous aina, niin muistaakseni se teki jotakin käsimerkkiä, en tiedä tuleeko se sieltä 90-luvulta sitten mutta se nyt vaan oli semmoinen, sitä ei ole sen kummemmin suunnitellut eikä miettinyt. Se on vaan tarttunut matkaan jostain mielensopukoista, ehkä se on just sieltä nuoruudesta. Tässä alkaa sen verran setämies olla kohta, kun 46 tulee ikää tuossa toukokuussa, niin sitä rupeaa aikailemaan noita vanhoja asioita. Kaikenlaista tulee nostalgia-juttua mieleen aina tämän tästä. Yhä enemmän ja enemmän. Kohta sitten tästä alkaa ja villasukkia kutomaan ja tuulipukua kahtelemaan Anttilan kuvastosta. Ai niin, ei sitä ole enää sitä Anttilaa. No, jostakin. Mutta semmoista se on tämä elämä ihmisille. Näkö mennä joka päivä huonommaksi, mutta niin se tahtoo jokaisella keski-kestävällä olla, että se pikkuhiljaa rapistuu. Kohta ei näe enää mistään mitään muuta kuin ottamalla lasit pois tai kiikarilla. Semmonen. Joo, jospa me nyt lopetetaan tämä jaarittelu. Paremmalla aikaa parempia juttuja. Ei ole pelkoa niistä paremmista jutuista. Mutta kokeillaan, yritetään ainakin jotakin. Eihän sitä muuta voi. Heps kukku.